Dios. Ja hienosti. Alas. Pidä. No niin. Ja alas. Hyvä. Ja ylös, ylös, tulee. Hyvä. Nyt raju terävä potku. Pidä hyvää! Alas! Ja nouse! Hyvä! Hyvä! Ja alas! Hyvä. Niin kunnon potku. Pidä oi. Pikki peli. Ja nousee, tulee ylös. Hyvä. Rajusti. Pidä. Hyvä. Loppuun saakka. Noin, justiin. Hyvä. Ja alas. Hyvä. Oho. Alas. Hyvä. Kevyt!